Keplerin Unissa kävelijä on yksi tämän hetken suosituimmista kirjoista. Mutta miksi? No se on koukuttava thrilleri, joka jättää kylmät väreet varmasti jokaiselle. Jos pidät intensiivisestä jännityksestä, Unissa kävelijä on juuri sinulle. Tämä Lars Keplerin Joona Linna -sarjan teos alkaa tapauksella, jossa unissa kävely ja rikos kietoutuvat toisiinsa. Tapaus, jossa mikään ei ole sitä, miltä näyttää, ja kaikki tuntuu jotenkin väärältä. Kirja vie lukijan syvälle ihmismielen varjoihin, tutkien pelkoa, salaisuuksia ja piilotettuja totuuksia. Nopeatahtinen ja koukuttava juoni varmistaa, että teosta ei voi kerta kaikkiaan laskea alas kesken luvun. Tämä kirja pitää otteessaan viimeiselle sivulle asti. Uskallatko sukeltaa tähän piinaavan, jännittävään maailmaan? Ja ennen kaikkea, uskallatko mennä vielä nukkumaan rauhallisin mielin, vai pitäisikö sängyn alle kuitenkin vielä tarkistaa?